Moi YouTube! Tänään mä ajattelin kuvaa vähän agar.io. Ja ensiksi, ennen kuin me tehdään mitään, me tehdään tuo ja näin. Miksi tää? Okei. Okay. No sit tehdään näin. Mon. Se on muun. Näin. Ja nyt syödään näitä pieniä palloja. Täältä. Ui. Se ei ehkä näy. Niin. Ottakaa se pikku hetki. Mä teen jotain ees. Syö mut. Syö sä mut. No niin. Kaikki sä syö mut. Okei, sä syö mun toinen pallo. Sä syö mun toinen pallo. Ja etsitään. Itse asiassa mä en halua tätä Dark Teamia, koska sitten ei YouTube näe kauhean hyvin. Tätä pelaa ilman, tai silleen, mä koitin pelaa silleen. Mä en katso näyttöä vaan tuota kameraa. Niin Agariota tosiaan pelaillaan. Huip. Kiitos. Okei, et syö. Ei. Okei, syö se. Ota se toinen, se on isompi. No niin, hyvä. Mä en oo sit mikään kauhean hyvä Agar.io pelaaja, että älkää sanoko mitään pahaa musta näyttää. Ui. Halleluja. Haha. Tässä tykkää syömään mua. Lol. Haha, ei. Ei haha. Se ei ollut niin haha. Älä syö. Okei, älä syö. Älkää syö mua. Mä olen hyvä tyyppi. Mä olen YouTubettaja. En ole niin yleinen YouTubettaja, mutta YouTubettajapa kuitenkin. Kato koko ajan kameraa. Patsit mä kuvaa kameralla. Ei saa syödä. Älä please tuu, älä. Ei sinne. Sylängissä sinne. Ei, älä, ei saa, ei. Mä olen täällä piikkipallossa tulossa. Haha. En ikinä. Haha. Oi. Entä jos en? Yhdistä. Taista. Yhdistynkö mä vai söikö toinen toisen pallin? Kyllä, kiitos. Direct. Toivon, että näitte sen. I am Joonas. No selvä, tiimi. That's right, mother. Ei, auta. Älä. Lol. Mä jahtaan tota. Se muutama tuli totta taittaa kaikki pallot irti. Mut ei nyt oikein jaksa! PS. Moi. Sova PL.
Arkadahko. Ja miksi tossa? Ei! Heippa! Heippa, heippa, heippa! Älä syö, älä syö, älä syö! Ei! Si. Nahkoke lanusiksi. Ei! Mä synnyin vasta tyhmä. Älä tule. Älä tule, älä tule. Sarjaston yläkulmassa on musta. Hetkinen. Mä tajusin, että mä voin tehdä näin. Jos mä jaksan. Toi peittää puolet mun näkyvyydestä. Mulla on kohta akkuaraus erittäin alhainen. Se ei oikein pysty nyt splittaa kunnolla. Koska virus. Vaikka. No, mutta tää Agario-jakso oli vähän lyhyempi. Joten se olisi